tervetuloa seuraamaan jatkoa tälle Oddworld Newman Tastelle. Siitä onkin aikaa, kun viimeksi pelasin tätä, ja tää nyt jatkuu suoraan melkein suoraan siitä, mihin mä jäin. Tästä mun oli tarkoitus oikeastaan aloittaa. Mutta joo. Elikkäs. Jatketaan tätä sitten, ja toivotan, että pääsen tämän yhtä nopeasti läpi kuin sen vanhemman. Todennäköisesti en, mutta saapa nähdä. Oh my god, melkein osui. Voisi melkein hiipiä, että tämän pääsis kyllä juostenkin, mut se nyt kuitenkaan. Täällä on tämmönen yksi. Sinne vaan oveen. Mistä tää voi tämän oveen mennä? Mä en nimittäin muista, olisiko E. Joo, E-stä. Tutut näppäimet aika lailla tästä. No, tutut. Täytyy vaan muistaa, mistä tää. Tästä tää heittää. Eikö tähtäs? F-stä. Ei näitä nappuloita muista aina. Juuri tästä, juurikin tästä. Voi perse. Täällä oli pelastettavaa. Mulla oli aika monta kaveria tapettu, mutta sillä nyt ei voi mitään. Jaa, juu, tämä on tämä paikka. Katsotaan, miten tässä käy. Ohoho, hyppäsin liian aikaisin. Mutta siinähän oli kuva, että sinne pitäisi hypätä. No ei kai, juu. No ei se varmaan sitä tarkoittanut. Okei, okay, anyways. Mistä se on Quicksave? Oli. Tätä, meneekö tää on Quicksaven automaattisesti? Ei me. Täytyy siirtää siihen. Whack, whack, whack. Näen minut. No tosi mihin sen päin. Saavutus saatu. Nyt täytyis vaan muistaa, mistä tää väänsi tää satana vipua. Aivan eest. Ai niin, ne kaverit piti ottaa mukaan. Voi saatana. No, uudestaan vaan sinne. Mikähän tosta, miten tosta vivusta tapahtuu? Mä en meinaan tiedä edes. No. Nyt se ei tonne. Niin se jäi. Kuulen askelia. Oh fuck! Ai saatana. Oh well. En tallentanut sen takia, kun mä ajattelin, että eikö joo, tonne on ilmeisesti pakko muuten mennä ensiksi. Juu, toi sähkö pitää katkaista. Oh well. Tulepas kiltisti perässä. Loppuun asti. Ei, ei, menisi hypää tonne alas, mutta onneksi se hypännyt. Olisi hyvä, jos toi seuraisi mua aina. No teemme. Ota kiinni! Hyvä, hyvä. Juuri noin. Tuota minä haluan. Tänne päin. Mitä vittua tää hyppäs? Noin paskasti. All right. En koskaan muista. Mä vieläkö muista tätä satanaa. Joo, joo, joo. Quicksave on tähän. Tässä oli joku vikanäppäin Quicksave, mutta mä en käytä sitä nyt.
Tuota noin. You don't see me. Oh fuck. Yes you did. Holy shit! Mäkin haluun pois täältä. Tää ei nyt meni ihan putkeen. Hei hei. Fuh, se oli siinä se paikka. Se oli aika... Ei se mikään kauhean paha ollut. Sinänsä. Voisi kyllä kuiksavettaa tähän. Tän oikeastaan ei tarvitse, mutta... Kuiksavetan varmuuden vuoksi siltä. Tossa on tallennuskohta. Tonnekin tuolla on... Tuommoinen hirviö kannas. Moi! Wow. Ei tää osannut hypätä sitten. Äkkiä. Kiipee sinne. Tästä varmaan pääsis kyllä ihan... Holy shit! Onneksi en osunut. Mä en tykkää tämmöstä satanan aidoista. Chant here. There's this... Lights... Will... Guide... You... Fine. Ooh. Joo. Nyt päästiin pimeämpään paikkaan. Siihen tallensi. Holy shit. Luuleks mä vaan vai onks tosi mun edessäni miina? Joo, siinä oli miina. Stop! Ah. Tää minä tottunut vielä tähän, kun tää on tämmönen vähän erilainen kuin toi se vanha persiot. Niin. Voi saatana! Tota mä yritin tehdä. Ehkä pitää vaan hiipiä sitten. Mut kun mä en muista, mistä vitusta tää... Tää hiipi nytte. Eikö se control? Ja eteenpäin. Oli. No niin. Voi perse. Tässä on varmaan vähän nopeammat nää respawnit. Kuulossa vanhoissa. God. Se näki mut, voi saatana. En mä voi tiedä, että se tosta mut näkee. Harmi, että tosta miina yli voi vaan niinku hiipiä. Totta...
Miten se näki mut tosta? Koska kaiken järjen mukaan, niin pää on nyt ihan ymmärtänyt, niin mitä hemmettiin. Jos se tosta olisi nähnyt mut, mä olisin ihmetty aika paljon. Fuck. Tällainen tähän. Tästä täytyy vähän miettiä ja... Dude! Ampu ohi. On well. No ei tässä ole mitään tehtävää oikeastaan enää. Mä en tiennyt, että sitä ei tollaan voi tehdä. Mä laitoin quicksavein mielestäni tonne. Miten ihmeessä tää... Aivan joo joo. Mitä toi quicksave... Quicksave muuten se tekee? Eikö se toimi edes? Oh well. Tuo mitä vittua? Fuck! Ei se nyt mennyt ihan putkeen taas. Joo, mä en tajua mitä toi quicksave tekee oikein. Tää on aika hankala oikeestaan tässä pelata tällä. Tai siis tollain niinku... Pitää hypätä tonne saatana. Siis se näki mut, mitä vittua? Mitä tossa niinku... Mä en nyt oikein ymmärrä. Tota kohtaa. Mä muistan kyllä noissa vanhoissa, niin siinä kun hyppäs toiseen pimeisen kohtaan, ei varmana nähnyt. Tää nyt ei oo sama asia ihan, mutta... Siis tässä on tää quicksave. Quicksave. Mun täytyy keksiä, miten tää kohta mennään. Mä voisin juosta tän tietysti. Koska en mä niinku keksi mitään muuta tähän. Mä oon mennyt tuohon savuun jo monta kertaa. Mä en yhtään tiedä, mitä tuolla edessäpäin on. Se on vähän harmillista kans. Aha. En selvinny ihan. Mitähän tuosta tapahtuu tuosta luoskiin? Aha. Okei, mun parane katsoa näppäimet noin, koska mun menee ikuisuus, mä aina tota... Painan tota... Menun kautta hetkonen. Kai täällä Guigloat sitten on kans. Oho, on väärässä paikassa. Tuossa F5 ja F8.
No. Tuli molemmat tänne, please. Miks mä en tykkää tästä? Toi toinen selvästikin glitchas jotenkin, koska se kävelee tuolla. Yrittää kävellä tonne päin. Ei täällä ole ketään. Tuhan te kattelette tänne päin. Alas vaan saatana. Tuli hälytys. Well. Sieltä tuli tommonen hiukkeli siinä. Nyt oli menetetty peli jo. Se on savut tuolla alhaallakin. Eikö toi nukkuu toi yksi? Fuck. Ah, se osuu. Fuu! Ne teki tämän heti vaikeeks alusta, tosin tää on normaali tasolla. Siinä on monenmoista tekijää. Fuu. Oi, ei. Toi nyt ei ole vaikee oikeestaan. Eikö kyllä tämäkään? Tehdään quick save tähän ja... Mä en tiedä, onks tuolla... Tuolla on ainakin rotko. Vai onko? Näin mä on. Okei. No tuolla on tämmönen portti. Minä menin sinne, etkä sano minua kiinni, täällä on salapaikka siis. VTF. Jaa, siinä oli miina. Joo. Ne tekee näistä vähän liian vaikeeta ehkä. Jos ei oo miina. Shit! Tästä toi ei näe mua muka. Se tässä mahtaa pitää tehdä. Mä en oikeastaan käsit. Ai saatana. Ei täällä mitään.
Oho. Eikö? Holy shit. Tuolla on tommonen juttu. Ei tänne tarvitse tulla. Ei. Ei tää saa vauhtia tästä yksinkertaisesti tosta kohtaa. Saa se näin, mutta huonossa kohtaa otin vauhtia. Voi vittu. Pitäis se ukon ollut varmaan tuolla kaukana just tolleen. Tai jotain vastaavaa. Mä en tiedä mistä tästä... Mitä huusi? Ei! Voi vittu! Mistä otti tän? No. No mitä helvettiä? Tuli tässä oikeastaan mieleen, että miten mä en oo miinat räjäytä. Tää ei varmaan voi ampua niitä rikki kerran. Ei todellakaan. Okei, no. Täytyy päästä tonne jotenkin sillä lailla, että... Tossa meni nyt joku pieleen. Aika pahastikin. Jotenkin näin se varmaan piti mennä. Eikö joo, kattokaa, eikö niitä ukkille tarvitse viedä tonne. Kun sieltä vaan lähdetään pois, joo. All right. No, parempi tappaa kaikki.
Täytyy opetella toi, miten tää niinku menee kyykkyyn samalla, kun juoksee. Siis oikeesti menee kyykkyyn samalla, kun juoksee. Tää varmaan kerrota sitä. No se oli C. Varmaan sitten. Tuo C on kyllä aika... Toi on muuten ihan vammanen. Tosi huonossa paikassa toi kirja. Joutuu tyyliin toisella kädellä, jos juoksee tänne toiseen suuntaan, niin joutuu tänne vielä menee, mutta sitten... Joutuu kyllä aika paljon työtä tekemään. Nyt täytyy keksiä tohon joku ratkaisu kyllä nytten. Tuota noin. Okei, en mä nyt ala miettimään sitä vielä. Vasta sitten kun tulee aika. Koska tota... Mut toi on oikeastaan aika tyhmässä paikassa omasta mielestäni. Pääsikö mä tosta pois? En pääse. Mun pitää mennä täältä. Epistä. Nää on tosiaan aika ilkeässä paikassa toi kyykkyyn meneminen. Koska tota... Mä pystyn käyttämään sitä ainoastaan, jos mä juoksen vasemmalle päin. Yhdellä kädellä, muuten mä joudun käyttämään toista kättä siinä. Okei. Matka jatkuu. Melkein osu. Oh! Fuck! Muka. Paniikissa menin kyykky. No nyt. Mitä hemmettiä tapahtuu? Ei täällä ole mitään. Oho. Moka. Okei, tohon pitää hypätä ajoissa. Voi vit... Tästä pitäisi hypätä heti. Ei tosta nyt oikein... ehdi. Oi god. Onks tuolla jotain salareita? Ei. Kai. Pääsee tuolta jonnekin alas, mut... Tuolla saattaa olla joku salari, mä en oo varma. En mä kyllä, ei tästä kyllä pääse tota miinaa niinku sitten... Sitä pitäis varmaan toi miina mennä laittaa päälle. Damn, sen olisi tullut tänne päin lisää, mä mukaisin. Fuck! Jaa. Se ei mennyt ihan putkeen taas. Kaikki aina oppii jotain uutta. Näin mä. Kävelin nyt siihen miinaan. Näitä salapaikkoja tosiaankin on. Niitä varmaan ehkä se teki
Mä en tiedä, onko siitä sen takia, kun tää peli on tavallaan aika lyhyt. Onko ne laitettu sen takia, että saadaan paikat tähän. Tänne näin. Tai en mä tiedä, onko tää lyhyt, mutta siis sillä niinku kuitenkin tää vanha versio on kuitenkin aika lyhyt. Ja tässä kuitenkin 300 pitää pelastaa näitä kavereita. Tai olis tarkoitus. Oh well. Mukaisinkohan mä jotenkin. Fuck. Mulla ei mitään käy ainakaan. Mitä tässä pitäisi tehdä? Fuck. Yeah. Hero strikes again. Nyt vaan pitäisi jotenkin selvitä tonne portaaliin itsekin elävänä. Siis ylettyykö tää tonne? Ei! Oh fuck. Tonne pitäisi päästä. Niin asti toi kävelee. Noin, se oli siinä. Se oli aika yksinkertainen paikka. Eikä nyt näkään ihan kauhean vaikeita oikein. Joskus nää vaan tuntuu vaikealta. Se johtuu ehkä tästä ohjauksesta, kun tää on aika ärsyttävää tälleen. Okei. No niin joo, toi ees päällä toi miina. Oh well. Tässä toi miina. Alas vaan siitä rohkeasti. Niin, salapaikkoja. Tai no ei toi salaa, tai on toi sillai vähän hankalassa paikassa. Miten tonne pääsi? Noi pitää kyllä räjäyttää jollain, tonne ei pääse muuten. Onks mulla niitä kiviä vielä? Näin mä. Ja tosta niitä näin mä saan. Mä en muista yhtään mistä heittän. Mistä tää oikeesti heittää? Ei jumalauta. Mä muistan näitä näppäimiä enää. F-stä se tähtää. Ah niin tosta. Onks täällä ukolas mitään kädessänsä? Keyboard 5. Hetkonen nyt. Mitä? Katsoinko mä väärin sitten? Throw drop. Ei oo keypad tai keypad sitä. Mä kyllä painoin kyllä tota vitosta.
Tämä on kyllä nyt outo juttu, koska painoin tätä vitosta. Aivan joo. No se johtui siitä, kun mä pidin tätä nappulaa pohjasta tai yhtä, niin se ei sen takia heittänyt sitä joo. Mielenkiintoista. Oho. Mitä helvettiä? Onks mä näin huono heittäjä? Jotenkin musta tuntuu, että noi on jotain loputtomia, noitten ei ole tarkoitus edes hajottaa tätä. Oh well. No niin. Nää on varmaan se mitä mä oikeesti tarvin noho. Well done. Oho. No niin. Ja uuteen paikkaan taas. Mutta ei se mua haittaa tämmöset paikat. Mä tykkään enemmän tästä maisemasta, mikä tässä nyt on vaan. Joo. 40 pelastettu. Täällä mitään tapahdu. Nyt mua jännittää kyllä vähän. Vähän oikeesti. Koska tota... mun pitää jotenkin saada... tuossa on miina. Tuolla on miina. Meidän kaveri pitää saada pois tuolta. Mä tallennan tähän ja teen tässä tarkistuksen mitä tuolla on. All right, joo. Okei. Okay. Eli mun pitää todennäköisesti ne kaverit ottaa tänne. Näkeekö toi mut tästä? Ei. Taisin kustatta. Se oli liian hidas. Useeks meni? Vittu. Okei. Ehkä ne pitää sittenkin jättää tuohon pimeä. Miks mä annan tappaa itseni muuten? Olisi yhtä vielä ladatettu. Tyhmää. Toisaalta voihan noin mua seurata silloin, kun mä ton miinamme laittaman päälle, ei siinä sillä mitään ongelmaa, ja se varmaan täytyy tehdä jotenkin silleen, koska... No.
lähti pois. Tota... Pelastettu. Joo, katsoa, ettei täällä ketään ole. Ei täällä ole ketään enää. Hyvä. Tää tosta tapahtuu tosta punaa, jos tuohon osuu tuohon punaa. Tuskin siitä mitään pahaa tapahtuu. Enää. 42 tapettu, tai no niin sanotusti, ja 45 varmaankin pelastettu, katsotaan siellä. Aika monta muuta pelastettu jo tähän mennessä. Nyt mä täytyis keksiä, onks tuossa savuissa joku nukkumassa vai luuleks mä vaan? Näitä pystyy menee hitaasti tällä alla, tällä alla. Oli fuck! Tässä nukkuu joku, mikä tossa se on? Mikä sillä kestää? Tuo vomutari näyttää tuon kivellä. Tuo yksi meni tuonne vaan, että ihmettelen, ei mitään huomaa. On tämmönen hiipimispeli oikein. Savua. Et sä mitään nähny. Onks tuolla salapaikka jossain? Ei taida olla. Slug goes boom. Neljä jäljellä. Asia on selvä. Niin sille kävi tosiaankin, että se kuoli tuo. Räjähti. Onks tuollakin taas joku paikka? Todennäköisesti kyllä. Jep. Onks toi semmonen, että sitten kun tää tulee pois tuolta, niin se hyppää tuu tulos. Ja tosta samasta portista tulos, se hyppää suoraan noihin miinoihin. Se on se pitkä hyppi oikein. Oh my god. No sudden movement. Not fast. Ja tossa on. Mitä täällä pitää tehdä? Tulee ihan hemmetistä porukkaa, mut... Me pitää hiipiä muuten viedä tuonne kaikki varmaan. Itse asiassa ne varmaankaan ei, niitä ei varmaankaan voi tässä pelastaa, koska ei tässä näy mitään semmoista niinku.
Hetkonen. Tässä on joku nyt outoa. Tämä on se portti, mihin mun pitää mennä, mutta... Onko toi sellainen laite, mihin tulee sähkö? On. Siinä on vipu. Mä en nähnyt sitä vaan. There is something. Okei, mukaisinkohan mä jotenkin. Mä en ymmärrä mennä. Noin kaikki kaverit tavallaan kuoli sitten melkeinpä. Täytyy tehdä. Eli tää on tänne nopeuskilpailu vai? Näin mä! Sitä yritys. Ja kun mä ajattelin, että se syö noita mun kavereita, niin mä ajattelin, että ei tässä ole niinku mitään järkeä. Ei! Kun mä halusin, että molemmat herää. Ei sillä sit mitään merkitystä. Eli... Well. Noin se meni. Ja ne on pakko tappaa muutenkin, koska ei ne linnut muuten pääse siihen. Tai ne on linnut, kai ne lintuja. Ainakin mulle ne on lintuja. Pelastettu! Sillä on kaikki varmaan, ainakin tästä tällä nopeasti katsottuna, en nähnyt tuossa yhtään. 52 pelastunut. Olisin pelastanut noin muutkin, jos mä olisin vaan, well, tiennyt niistä salareista. Mutta nyt olen osannut olla varovaisempi. All right. Se oli siinä sitten se paikka. Hetkonen muuten. Se paikassa mä oon. Niin mä menin äsken tonne alas, juu. Enkö vaan mennytkin. Jep. Täällä pitäisi olla hiipi. Siellä on koira muuten, huomasin vaan. Voi jumalauta! Näitä varmaan tarvitaan johonkin näitä kiviä. Nyt mun täytyis... Täysku mun räjäyttää jo noista kivistä jotkut. Fuck.
Ne ilmestyy, saat tulla tänne vaan. Jaa, kyllä ne sai tollaankin ilmeisesti räjäytetty. Ja kun mä ajattelin vaan, että ne... Siinä pitää jotenkin räjäyttää se ne takimaiset miinat, jonka jälkeen pitää mennä tosta ja hypätä niiden yli niiden miinojen ja noin sitten juokse niihin miinoihin noin koirat, mutta ei se mennytkään niin. Tässä lukee Leap of Fate. Awesome. So beautiful. Big hand. Joo. Shit happens. Jatketaan nyt tästä peliä. Hetken aikaa vielä. Mosaic Lines. Saavutus avattu. Free range. Nyt ollaan näin, täällä paikassa ja sitten tämmöisessä paikassa. Tästä mä en oikein tykännyt tästä paikasta ikinä. Onneksi tää... Mutta toisaalta tässä pystyy kai ratsastamaan sillä ihme elukalla. Täältä vähän hankalempi ehkä spotata tästä näitä salareita. The wise will win. Ne on pelottavia. Täälläkin on noita ukkoja, miten helvetissä? Täytyy kokeilla kaikki röörit aina tälleen, ettei mitään salaria missä. Chant until the silk is yours, hold like. Tuossa on ovi, niin tosta pääsee tuon toiseen. Rest in pieces! All right. Niin varmaan siinä sitten se. Hei, ei tosta päässytkö tonne? Mä vaan luulin. Okei. See while running to roll. Okay. Press A in front of well. Au. Try holding A while running past well. Okei. Okay. Tuo on hyvä. Vanhoissa ei pystynyt tekemään tolla ja piti ajoittaa aika mukavasti, että onnistu pääsen tommoseen. Oh well. Saan tämmönen tutoriaali. Hyvä, hyvä, hyvä. Tämmösiä mä kaipaankin vähän. Jaa, has pitäis täällä. Keep it simple, siinä on hissi. Varmaan opetellaan käyttämään hissiä, mutta ei ilmeisesti opetellakaan. Few paramites and scrap in these lands as minions have started out. Mitä siinä mahdettiin muuten sanoa? Mä en lukea loppu. They've died at our own lost hands. Alright. Siinä on hissi. Eli se hissi ei ole täällä vielä vai? Eikö olisi tossa? Oli se hissi näemme tuossa, mutta... Thanks. Vaikka se olisi tappanut, mutta muuta. Levers work well. Levers. Se käynnistää tuon tuolla alhaalla ihan varmasti. Ei pysty tosta niinku...
Saatana. Tästä ovesta sitten tänne. All right. Ja toivottavasti tuolla ei ole mitään salareita. Tuossa on joku portaali, mistä pääsee jonnekin. Mutta ei täällä sitten olisi mitään tällä edespäin. Ei ilmeisesti ole. Kaikkia pitää tulla kokeilla aina. Ei sitä koskaan tiedä. Ai hyvä, kun täällä on näitä tutoriaaleja täällä tyyliin. Niitä tarvittiin jo tätä portaalihyppäämistä tuolla alussa. Mä en tiedä, oliko siellä alussa mitään tutoriaaleja. One, get Pelsong here. Two, try Pelsong here. Alright. Tuttu juttu. Tosin nämä tuo karttaa kattonut. Kauhean tarkkaan. Find. Pelsong. Mä sitä ei mun enempää tarvi lukea. Not my fault. Ja se lukee Talk Stones Get Pelsong. Onko tossa joo? Ei sitä olisi varmaan tarvinnut viedä tolle ukkelille tuolla alussa, mutta mä veisin sille, kun mä näin sen siinä matkan varrella, mut... Joo, siis noita ampiaisia ei olisi tarvinnut viedä ton luo, kenet mä näin tuossa matkalla mennessä, niin tonne. Chant to ring the bells. Open the door! Like this. Chant and... en saa selvää, jotain will tossa luki, mutta... Heal. You. Selvä sitten. Se oli hyvä. Listen up. Alright, tästä sitten tapahtuu. Wow. Ei, tossa on joku tommonen. Ai saatana. Ei siellä ole salaria. No aina täytyy kokeilla niitä, koska siellä saattaa jotain olla. More friend locked remain in the Mudogun shrines to light them all. Ai viimasti, ja vittu ehtii just hyvin melkein lukemaan. Alright. Leap. Of fate. Okay. All right. Se on joku ovi. Täällä on ovi kans. Saaks tonne hypätä vai ei? Ilmeisesti ei. Mennään tänne nyt ensimmäisenä sitten, en tiedä. Kumpaan pitäisi sekaan mennä, mut... Tänne nyt menin. Okei. Joo. Tässä oli tallennuspaikka, selvästikin tähän on hyvä lopettaa. Tämä ja... Joten sanonpas... Täällä ei täällä ole mitään savetusta. Muuta kuin tämä sitten tallentaa automaattisesti. Kiitos kun katsoit, tämä video oli tässä. Ja... Nähdään seuraavalla kerralla sitten.
Gorilla kuittaa.